Tervehdys arvoisat katsojat. Sehän yleensä niin, että kun raskaat treenit on raskaat huvit, niin kävi hakee tuosta vähän nestemäistä palautusjuomaa tähän. Tosiaan niin, kun toi olkapää on niin kipeä, niin treenihän oli raskas, vaikkei se nyt muuten ollut hirveän kovia sarjoja, mutta mut kävin nyt hakeen kuitenkin, että vähän palauttavaa juomaa tästä. Niin. Tosiaan niin K-kaupasta haita ja siinä vaihtelee kyllä nämä hinnat, että se tuupori oli kyllä aika herkkuu, että se oli edullinen ja hyvä juoma. Et nyt siellä ei vaan ollut sitä tuuporia, niin piti tätä Lapin kultaa nyt sitten ottaa, mutta tämä oli kyllä edullis nyt tämä Lapin kulta, eli tämä 24 tölkkiä, niin tämä maksoi, niin hetkinen vaan, sano putkinen. 21,99 ja se sisältää pantit. Et kyllä täytyy sanoa, että kyllä keskiolut on jumalauta halpaa Suomessa nykypäivänä. Eli tuosta kun laskee ton pantin hinnan pois, eli 3,60 €, niin mä laskin tuossa pikaseen, niin tämän tölkin hinnaksi tulee 76 € tää sisältö. Eli jumalauta, eihän se ole kaljalle kyllä mikään hinta. Paarissahan tämmöisestä maksaa ties mitä kolmos sisältö. Helposti se 4 €. Vai onko siinä 0,4, niin kuitenkin yli 3 €. Niin tosiaan 76 € sisältö ja pantin kanssa 91 €, niin kyllä on aika hyvää. Tai me tiedetään, että lappalainen on niin hyvä kuin se tuupori, mutta kyllä tämä aika edullista palautusjuomaa on ihan tämä. Mutta ei tässä muuta, ruvetaan hoiskiin naamaan näitä ja hauskaa viikonloppua kaikille katsojille.